No niin, käydään katsomaan toi kauppatori suojatie. Se on aika haastava paikka, varsinkin nää kesäisen siinä. No joo, nyt on turistia liikkeellä ja ei ole valo-ohjattuja ajoneuvoja, kaksi kaistaa. Suuntaansa. Niin. Kyllä, tosi viheliäs paikka niin jalankulkijoille, mutta kyllä tää autoilijoillekin on. Oh, ja tää on aivan mieletön tää ihmisvilinä. Kyllä, näin on. Jäädään tähän näin kytikselle ja katsotaan mitä tapahtuu. Annetaanko tietä vai eikö anneta? Eli nyt siinä on giljotiini. Näin on. Eli toiselle kaistalle kun on pysähtynyt, ajoneuvo suojatti eteen, niin toinen kaista ei saa ohittaa pysähtymättä. Kyllä. Eli tää nyt on tavallaan se vaarallisin paikka just. Ja näissä sattuu sitten ne pahimmat onnettomuudet myös. Mutta se mikä on itse asiassa, mikä antaisin kyllä neuvoksi kansalaisille, on esimerkiksi tässä kohtaa nyt kun on tää kaksi kaistaa. Niin moni tekee silleen, esimerkiksi nyt tämä Audi tässä. Pysähtyy, antaa heille tietä, mutta vetää tuohon noin 2 metrin päähän, eli tekee sen giljotiinin. Eli silloin kun se autoilija näkee, että ihmisiä on tulossa meinaa antaa, niin jättää sitä etäisyyttä enemmän kuin se 5 metriä. Niin silloinhan siihen ei tule sitä giljotiini-efektiä, ja silloin tämä toinen kaista niin näkee paljon paremmin. Totta kai sen pitää hiljentää siinä myös, mutta sen ei tarvitse pysähtyä, ja silloin se jalankulkija ei luota suoraan siihen, että hän voi tulla. Mutta on haastava paikka. Katso nyt tällä hetkellä. Eli bussi on tossa, iso bussi peittää näkyvyyden tänne, eli ei näe tuleeko jalankulkijoita. No siinä on kyllä se vaadittu 5 metriä. Kyllä tästä niin voi todeta, että ei tämä tilanne niin huono ole, kun ehkä joskus saa lehdistöstä ymmärtää. Ei tässä oikeastaan tapahtunut juuri mitään rikkeitä vielä. Että... Joo, ei ole yhtään konkreettista vaaratilannetta. Ei ole ollut. Jos äsken oltiin niin hyvässä paikassa, rakennetussa suojatiessä, niin nyt ollaan sitten niin kuin ihan toisessa ääripäässä. Että katsotaan, niin ei anneta ensinnäkään tietä. Tässä on helposti nopeutta sen verran. Ei keskikorokkeita, 6 kaistaa yhteen putkeen ilman minkäännäköistä mahdollisuutta saada pysäyttää matkaa. Noita on vielä turhan paljon Helsingissä ja koko Suomessa, että tossa on tekemistä. Oh, katsotaas nyt. No, mitä nyt tapahtuu? No, nyt ne ei uskalla mennä sinne, jos ajattelee, ne jää sinne väliin. No nyt tässä on just tää. Nyt ne lähtee menemään. Rittuleekin ratikka, niillä ei ole mahdollista pysähtyä mihinkään tuohon välillä. No nyt sitten tuli loppu hyvin, kaikki hyvin. Suojatiehän on yllättävän vaarallinen kaiken kaikkiaan. 30% kuolemaan johtavista jalankulkuonnettomuuksista tapahtuu suojatiellä ja yli puolet loukkaantumisesta. Ei ole suojatie nimensä verona. Niin, joo.